No niin, tervetuloa taas tänne minun YouTube-videoihin, eli tyttön aloitetaan tällaista uutta peliä, Team Fortress 2, ja mä en tiedä mitä te oikein pidätte tästä pelistä, mutta pikemmittä puheitta aloitetaan, pelataan sellainen 10-15 minuuttia tällainen tutustumisjakso tähän, kun ei ole pitkään aikaa tullut pelattua tätä. Tää kaikki nyt tietää varmaan mikä tää on, tää peli. Tää on sellainen, että on kaksi puolta, punainen ja sininen. Ja sitten on niinku eri modeja, eli vaikka tää lippuryöstö. Eli se on sitä, että sun pitää vallata tai ottaa sen toisen salkku, sen toisen beisistä, tuua se sinne sun beissiin. Ja näin edespäin. Natkais hetki. Okei, no niin. Elikkä nyt jatketaan, ei jatketa. Mä äsken tuossa vähän tuossa pelasin tuossa äsken tätä. Aloitetaan vaikka tällä sniperilla. Ja näin edespäin. En oo mikään kauhean hyvä tässä pelissä, koska pelasin ennen tätä läppärillä ja nyt ei oo tullut pitkäaikais pelattua koko peliä, niin... Niin tuota, ei oo nyt tullut pelattua koko peliä. Ja niin kuin näette, että tässä on tää inventorikin. Täällä on kaikkea tavaraa mulla. Mä oon käyttänyt tähän jonkun verran rahaa tähän peliinkin jopa. Ja sitten on vielä vähän lisää aseita ja näin edespäin. Mut täällä on jonkun verran arvokasta tavaraa ja näin edespäin. Sieltä lähti se. Ja sitten tuolta lähtee toi. Oho, sit Spy hoiti sen. Spy otti sen, joo. Toi on tollanen ärsyttävä kaveri. Joo, sieltä kohta pitäisi tulla joku tossa. Tossa on joku medikki, olisiko sieltä parantaa just tossa. Nyt kun mä otan tän pois, niin sieltä sitten on tulee joku just siinä hetkenä. Antaa tulla, tapetaan se tällä. Noin. Sinisiä sinne ja sitten otetaan toi pois, toi scoutti, ainakin koitan. Noin. Tähän menee mallikkaasti jo. Ja sit mä yritän saada tota... Noin. Sitten otetaan tuo pyro sieltä alas. Ainakin yritän. Noin. Sitten mä sain tän salkun, elikkä siis... nyt mun tietysti viettää niinku silleen oma vaseen ja... Steamin ilmaispeli kyllä on ihan kaikille ja... Mutta sitten joutuu ostamaan jotain Steamin... Tai tästä kaupasta, jos haluu vaihtoluvat ja tällaiset vähän erikoisemmat preeriumit tähän vähän niinku niin. Muuten ihan ilmaispeli ja näin edespäin, mutta hatut ja tällaista on aika vaikeeta saada. Ai, siinä olikin tollanen. Sellainen 10 minuuttia vielä. Joo. Sitten on näitä engineerejä, voitais näyttää mitä klasseja tässä on, kun tossa on toi aika, mutta... Äkkiä on tällainen scoutti. Joo, nyt ei näet pukittaa toi. Sitten on soldier, pyro, demoman, heavy, engineeri, medikki, sniperi ja spy. Ja niille on kaikille omat roolit tässä pelissä. Ja jos te pidätte tästä TF2:sta ja mä uskon, että mä tuun tekemään tästä myös lisää kommentaaria, niin tota... Ihmeessä jättäkää likea tähän videoon, koska se auttaa mua näkemään paljon tota... Mulla on kattoi näissä yhteensä näissä videoissa. Noin. Vähän vaikea puhua tossa samalla, kun yrittää voittaa tota, mutta kyllä se onnistuu jotenkin aina. Sellainen 6 tappoa ja 1 kuolema tällä hetkellä. Pitää hakea noin HP:t vaan tosta ja... Joku ammuskelee täällä. No niin, ja sieltä lähti joku tietysti puhumaan. Tänne meni scoutti kai, mut mä en sitä jaksa hakea sieltä. Voisin mutastaa ton yhden kohtausta, kun se ärsyttää vähän tätä gameplay tässä. Sieltä lähtee taas yksi.
Overtime jo mappi alkaa olla lopussa, tulee tällä jatkoaika vähän niinku missä niinku on toi fläkki pitää viiä viimeisestä kai voiteta ja näin edespäin, niin peli on kattakas tasa, niin tää pitää voi, jompen kumman pitää viiä kai salkku. En oo ihan varma miten tää menee. Aja. No päähän se osu kyllä, mutta sitten tässä pelissä tippuu kamaakin aina niin kuin kuoleman jälkeen, jos sä oot pelannut jonkun verran tätä peliä. Ja sitten sä niillä, ne saatte tänne, just jotain aseita yleensä saat tai tällaista. Ja niiden avulla, niitä sä pystyt sitten craftailemaan niistä kaikkea metalleja, metalliavulla hattuja, uusia aseita ja kaikkea tällaista, mutta treidauksella se menee paljon halvemmaksi, että melkein kattakaa kollateraali. Sit tuli melkein kollateraali, ne oli just silleen kaksille samanlaisiin. Ajaa, kun meni huttiin. Keskityin tossa, niin joo, tää erä siis voitettiin ja nyt kai vaihtuu mappikin ehkä tai alkaa uusi roundi, en oo ihan varma. Odotetaan vielä toi tuolta. Joo, tää oli eka peli tässä tota ja pelataan vielä hetken tätä toista. 10-2 oli siinä statsit ja pisteet on sitten vähän erilaisemmia tälleen. Tää on tätä samaa mappia, tää on yksi TF2 mun mielestä ainakin kaikissa videoissa, kaikki pelaa porttia yleensä. Kaikki, se on niinku sellainen TF2, se vähän niinku yleisin mappi vähän niinku ja nyt mä haluan olla punaisen, mä vedän vieläkin sniperille. Ensi videossa me saadaan paljon katsojia tähän, niin mä vedän jollain toisella. Ja sitten jos te haluatte joku hahmo, millä mä pelaan, niin tota, kertokaa ihmeessä, mulla on aika paljon kamaa kaikille klasseille, että nyt ollaan siis jo punaisilla ja ei niin punaisilla ja ja lähetään tästä suoraan. Ootakas hetki, mä laitan ton asetuksista. Näppäimistä. Mistä tässä on kumarru? Tota täytyy muokata ja laittaa tohon. Noin, nyt ollaan kyykin päästään tolleen. Toi oli vähän niinku sellainen vähän niinku tai tällainen harjoitus aika tortaa pelaajia. Meillä on näitäks snipputiimi melkein pelkästään. Näillä mennään jo. 4 sniperia, 1 spy. Ja siinä on scouttikin. Saiskohan siitä jotenkin pois. Se menee sinne ja tulee täältä. Aijaa, no niin. Meillä on ihan liikaa. Meillä on spaita ja sniperia melkein pelkästään. Ja niin kuin näette, täällä on tämä salkku, joka nyt meidän salkku vietiin vihollinen, siniset otti meidän salkun ja ei tässä kyllä millään tollasella pärjää tuossa lähitaistelussa, että siihen tarvii olla. Sitten nämä on vähän epäreilut nämä jaat silleen nyt, että ehkä jos siellä menee hyvin, niin mun täytyy pakosti vaihtaa klassi johonkin parempaan, mutta pitää vaan päästä sille yhdelle hyvälle paikalle siellä. Sieltä tulee jonkun verran tappoja, niin silloin tällä. No niin, nyt pitäis ainakin meillä on toi niitä fläkkiä viedään kai siellä, niin ne on ihan puolustamassa nyt sitä fläkin viejää siellä ja ei, kattokaa mitä meni, me huutiin ihan lähelle vaan. Seuraava kerran mä voin pelata sellaista hauskaa modia tai sellaista pelkkää melee-asejuttuu täällä, se on tosi mukava. Mä lähden varmaan vähän liikkumaan tästä. Toi varmaan, olisiko toi spy? Ei se ollut. Sieltä tulee tollanen kaverus. Onnistuiskohan se tol... Ei. Osuin mä sitä silti päähän ja silleen vähän helaa siihen, mutta niin kuin näette, mulla on tällainen selkäsuoja tälleen ja sitten tällainen lävistäjä ja
puskanpätkiä. Nää on näillä sit hyvät nimet näillä. Suomalaiset ei laittanut tänne. Näkyy tolleen. Nyt otetaan toi tosta, otetaanko vielä toisen lordin? Otetaan sieltä. Täällä on spawnkillereitä ihan sikan, tossa vaan spawnkillaa tossa. Nyt ei mene mitenkään kauhean hyvin tää toinen tässä. Joo, hyvä, saatais vaan vähän puolustus tohon kehiin tohon ulos, niin... Menis ehkä ihan hyvin, joo. Ois kyllä kiva olla toisella puolella. Mut ei vaan pysty. Missäköhän ne kaikki nyt lymyilee tällä hetkellä? Tuolta. Ai ai, kun meni huttiin parasta. Oh, se osuki muhun. En kuole. Hyvin osaa nää meidänkin pelaa, kun niinku omat niinku yrittää tappaa toisia, vaikka edes pystyis. Hitmarkkei vaan tulee. Toinen hitmarkki. Odotetaan taas vähän lisää tosta helaa, joo. Nyt mä saan sen tapettua, ei se mitenkään nyt enää. No siinä oli pyro, tuli hitmarkki kyllä tällä hetkellä. Mieni muka ei osu. No niin. Odettiin sieltä ensimmäinen tappo taas. Ei sillä mitään mahkui tänne tulittaa. Joku vähän yrittää nyt. Noin. No niin, sieltä se sitten iski se. Näyttäviks se hallitsee mua, eli kun saa 3 tai 4 tappua ja sä et saa tapettua sitä kertaakaan, sä tuut niinku hallitsemaan sit ja sit sulle tulee tällainen merkki tänne, että se hallitsee sua ja... Näin edespäin. 4, niin, joo. Vielä ihan hetken tossa keretään. Keretään pelaa tätä ja... Live striimatakin tätä kyllä voin, jos vaan jotkut haluaa. Ai jaa, no siinä olisi spawnkillereit siinä ulkona. Joo, mut nyt kaikki näki ainakin miten toi sniperi tossa toimii. Et nyt mä jätän varmaan tän tähän striimailen ehkä vähän tänään, jos mä laitan sitä videoa sitten YouTubeen vielä, että jos te haluatte, jos mä aion striimata TF2, niin ihmeessä tulkaa vaan mukaan ja ottakaa kaverit mukaan siihen myös. Laikatkaa tästä videosta ja supatkaa sitten uudet ja kommentoikaa sitten minkä te haluatte hahmolla pelata seuraavaksi, että mä pelaisin. Koska näitä on noin 9 hahmoa ja... Riittää kyllä niissä jonkun verran pelaamista, että... Vielä yhden elämän tosta jos vetäis. Okei, noni. Joo, elikkä like, comment, subscribe ja... Ei siinä melkein mitään muuta. Mä olin Fasi ja ensi kommentarissa nähdään, se on moro.